Haluan tehdä hieman erilaisen videon tänään. Haluan nimittäin puhua hieman siitä, minkälaisia informaatiovaikuttamisen keinoja voimme nähdä jatkossa Venäjältä tämän Ukrainan kriisin kohdalla. Tämä on myöskin hyvä hetki, sillä pystymme nyt tunnistamaan luotettavasti, mitkä tietolähteet ovat niitä, mitkä ovat Putinin talutushihnassa, eli sellaisia, mitkä suoltavat propagandaa, eivätkä todellista informaatiota. Monet näistä saattavat olla tietysti varsin ilmiselviä, mutta on paljon ihmisiä, jotka ovat esimerkiksi eläneet äärioikeistokuplassa tajuamatta, että tämä kupla itse asiassa suoltaa ulos venäläistä propagandaa. Katsotaan hieman esimerkkejä siitä, minkälaista tämä propaganda on ja millaisia uutislähteet, jotka syöltävät sellaista, ovat. Ensinnäkin propagandaa tulee meemimuodossa. Meemikuvankaappaukset ovat yksi muoto tässä. Esimerkiksi tässä on mukamas kuvankaappaus jonkun somepostauksessa, missä kerrotaan, miten Google-kuvahaulla pystyttiin osoittamaan, että tietyt uutiset ovat täysin feikkejä. Tämä koko juttu on itse asiassa täysin feikki. Kuvankaappaus on täysin tekaistu. Tässä toinen esimerkki vastaavasta. Tässä yritetään esittää, miten läntiset uutislähteet valehtelisivat, mutta todellisuudessa CNN ei ole viitannut kumpaakaan näistä ulos. Kyseessä on täysin feikattu kuvankaappaus. Itse asiassa henkilö tässä ei ole Bernie Gores, vaan yksi tubettaja, joka on tuotu kuvankaappauksessa esille. Ja tämäkin vaikuttaa jopa amatöörimäiseltä trollaukselta. Joka tapauksessa feikkejä kuvankaappauksia, kuten nämä kaksi, levitetään varsin tehokkaasti sosiaalisen median kautta. Sitten meillä on niitä, jotka ovat ilmiselvästi Venäjän äänitorvia. Dosentti Johan Backman on ehkäpä yksi selkeimpiä hahmoja tässä. Johan Backmanin sisältöjä on seurannut viime vuosina, niin sitä ei ole jäänyt hirvittävästi epäselväksi. Mutta hän ei ole ainoa. Monilla muillakin on vastaavanlaista tuotantoa. Ja esimerkiksi Johan Backmanissa se nyt on vain varsin läpinäkyvää, kenen asioita ja kenen leipiä täällä laulellaan. Muita tämänkaltaisia tahoja löytyy muun muassa Valta kuuluu kansalle -puolueesta. Ano Turtiainen on twiitannut kovasti venäjämielistä propagandaa, uudelleen twiitannut sellaista ja twiitannut samanlaista jo ihan omissa nimissäänkin. Hän ei ole puolueensa ainoa. Esimerkiksi Kari Hämäläinen on tuottanut samanlapaisia juttuja. Pakkorokotteista sekä sitten positiivisia kommentteja Venäjän hallituksesta. Viimeisimmissä on ollut hieman taaksepäin otettuja kannanottoja, mutta aikaisemmat kertovat hyvin pitkälti, mistä on kyse. Sitten on tietysti uutismediat. MV-lehtihän on pitkään ollut varmasti puolueettomin uutismedia, mitä Suomen maasta löytyy, ja löydämmekin sieltä hyvin vahvan määrän erinäistä Venäjän propagandaa. MV-lehden lukijoista, jos jollekin vielä on epäselvää, että kyseessä on nimenomaan propaganda-outletti, niin tämän jälkeen ei varmasti pitäisi olla. Löydämme täältä paljonkin ylimääräistä sisältöä, mikä tulee suoraan RT:ltä. Kuten näemme näissä, Luganskin kansanarmeijasta puhuminenkin jo kertoo meille, mistä on kyse. Kaikki uutismediat eivät kuitenkaan ole näin selkeitä. Esimerkiksi The European Times, The European Union Times, kuulostaa oikealta uutismedialta, mutta kyseessä on aivan puhdas propaganda-outletti, joka tuottaa samanlaista sisältöä ulos. Tällaisia menetelmiä näemme siis käytettävän. Meillä on toisaalta feikattuja kuvankaappauksia, mitä levitetään eteenpäin. Yhteisömedioissa, kuten Twitter, on joukko tilejä, jotka on valjastettu näiden levittämiseen. Ja kun feikki kuvankaappaus muka toisesta sosiaalisen median jutusta otetaan eteenpäin, hirvittävän moni ihminen välittää sen eteenpäin tarkistamatta lähteitä millään tapaa. Tällaisia näkee todella paljon myös yhteisöpalveluissa, kuten Reddit, joissa pystyt toimimaan anonyymisti. Redditin yhteisöpalveluissa on joukko tuoreita tilejä, jotka ovat luotu muutama päivä sitten, jotka tuontevat ulos Venäjä-propagandaa. Redditin Russia-alue esimerkiksi on tällä hetkellä erittäin mielenkiintoinen, koska sieltä on kielletty kaikki politiikka, mikä ei ole Venäjä-positiivista. Ja lisäksi sitten, jos subredittiä katsoo, siellä näyttäisi olevan matkailusivusto, joka tuottaa tällä hetkellä joukon kauniita kuvia Venäjän meiningistä. No, joka tapauksessa sosiaalinen media on erittäin hyvä paikka työltää ulos propagandaa, varsinkin silloin, kun pystyt toimimaan nimimerkin alta. Tuottamalla useita tilejä, mitkä toimivat nimimerkeillä, voidaan luoda feikkiä fiilistä siitä, että kansa olisikin tätä mieltä ja jatkaa ja toistella tiettyjä mielipiteitä. Tämä on hyvin tärkeä lähestymistapa, sillä yrittämällä toistaa oleellisia mielipiteitä saadaan ihmiset uskomaan, että tämä on mitä muutkin uskovat. Ja näin ehkäpä näitä mielipiteitä saataisiin ihmisten tajuntaan.
Redditin ja Twitterin kaltaiset alustat ovat tietysti tähän kroonisempia, mutta ei Facebook pahasti perässä tule. Ja TikTokkiakin on valjastettu levittämään erinäistä propagandaa YouTubesta puhumattakaan. Alustat totta kai ovat varmasti tehneet asialle myös jotain omilla tahoillaan, mutta katsotaan nyt miten tehokkaita ne lääkkeet ovat. Joka tapauksessa sosiaalinen media on erittäin otollinen paikka löytää Venäjä-propagandaa. Tämän takia sieltä löytämäsi kuvankaappaukset ja väittämät Ukrainan sodan tapahtumista kannattaa varmistaa. Ja luotettuihin uutislähteisiin seuraaminen on parempi idea kuin uutisoinnin ottaminen vastaan sosiaalista mediasta. Oli mediasta mitä tahansa mieltä, uutislähteillä on tietynlainen vastuu siitä, mitä he julkaisevat, mitä sosiaalisella medialla ei ole. Näiden lisäksi kannattaa olla varovainen, kun lukee artikkeleita, mikäli et tunnista tahoa, joka sen on tehnyt. Monissa feikkiuutissivuista, kuten European Union Timesissa, on uskottavan kuuloisia nimiä, mutta sisältö tulee samoista propagandatuuteista. Tällaisissa sivustoissa kannattaa myös käydä lukaisemassa hieman, mitä sivustot sanovat taustakseen. Kurkataanpa, mitä European Union Times väittää itsestään. Otan täältä ylhäältä About-sivun European Union Timesista ja löydämmekin erittäin mielenkiintoista sisältöä. He kertovat täällä, että he ovat alkuperäisen kommunismin kannattajia niin kuin se oli Neuvostoliitossa, mutta Antifa ei ole heille oikea asia, vaan saatanallisia skitsofreenikkoja. He ovat myös nationalisteja, sosialisteja ja nationalisteja. Kuulostaa hyvin tutulta tuo sosialismin ja nationalismin yhdistelmä. Sen lisäksi intoilevat siitä, että akselivaltojen ja Neuvostoliiton olisi pitänyt liittoutua voittaakseen maailman haltuunsa. Tässä näemme hyvin paksun setin tietoja, mitkä kertovat meille pitkälti, mikä tässä uutismediassa on kyse. Kaikki näistä feikkiuutismedioista eivät ole ehkä näin läpinäkyviä, mutta monet niistä kertovat olevansa kansalaisjournalismia. Ja hirvittävän yleinen teema niissä on kertoa, miten mainstream-media nykyään on epäluotettavaa. Eli jos sivujen taustalla olevia juttuja lähtee purkamaan, tämä on erittäin yleinen tapa lähteä liikkeelle. Toki isompiinkin uutismedioihin on yritetty lähettää kaiken näköistä jännittävää artikkelia. Erinäiset Venäjällä kytköksissä olevat mediatoimistot varmasti tekevät nyt ylitöitä lähettääkseen propagandaa ja yrittäisiin saada sitä läpi myös oikeissa uutismedioissa. Mutta uutismedioissa ollaan vähän ehkä enemmän hereillä kuin sitten tällaisissa verkkopohjaisissa pikkuaviiseissa. Joka tapauksessa tältä näyttää Venäjän informaatiovaikuttaminen tällä hetkellä. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä.